tämmönen homma, että Teiskon kentälle laitettiin meidän kitkakela kiinni. Siellä on ihan uuden karhia Lada hinausautona, jossa myös on taittopyöräsysteemit ja viimeisen päälle jutut. Ja sitähän piti tietenkin lähteä testailemaan. Siellä se on. Niin, kaikki kyselee, että mitä tapahtui. Elikkäs Teiskon lentokentällä tuli sitten niinku testattua kitkakelaa siinä. Ja niinku tossa näkyy tuo korkeus, että koko ajan noustaan. Koko ajan noustaan tosta niinku ylemmäs ja keli oli aivan mieletön. Etelässä ja pohjoisessa oli niinku täyspilvikatto ja tossa oli semmonen sinisen taivaan niinku aukko. Eli termot oli tosi voimakkaita ja nostet oli tosi voimakkaita ja sitten sitten tuuli driftaa nosteita aina tonne koillisen suuntaan, kun oli lounastuuli. Niin kuin näkyy tostakin, niin aika kova oli tuuli, että siinä ei niinku pyöräyksiä tolleen mentiin aika lujaa eteenpäin, että oli kiukkusia nosteita ja no niin. Täällä ollaan palaa parasta Suomeen. Voimakas tuuli. Ja kun tosiaan tossa on toi kenttä ja minun auto ja mulla oli ajatuksena, että minä käyn pilvenpohjissa ja sitten tuun laskuun. Ja ei siinä sitten. Nyt lähden takaisinpäin kentälle valumaan, että tuosta näkyy tuo korkeuskäyrä. Että mä kävin 1500 metrissä vähän ylitte. Kun kysytään, että kuinka korkealta tipahit, niin mä kävin 1500. Mutta mun kysymys ei ole siitä, että kuinka korkealta tipahtaa, vaan kuinka hallitusti tulee laskuun. Ja kysymyshän oli siitä, että kun oli niin kiukkunen keli ja kova tuuli, ja sitten mä tuossa niin kun tiputtelen korkeutta erilaisilla hallituilla tempuilla, mitä opetetaan. Me opetetaan myös me valmiille piloteille, miten tehdään wingoverit ja spiraalit ja tämmöiset näin. Ja sitten tuossa lopussa siipis pinnas ja kun oli 15 metriä korkeutta ja siinä on vähän aikaa reagoida tilanteeseen ja tuli just se pahimman pätkä alas ja hallitsemattomasti. Arviota oli vajoamisnopeutta semmonen 7-10 metriä sekunnissa. Empaa somea ilman sun lupaa. Ei saa laittaa somea. Mitä? Saa sitten laittaa että päästiin helikopterin kyytiin. Syntymäaikaa kun vielä kysyt. Koska helikopteri oli ilmassa ja se ei mennyt kauan. Tosi hyvä tuuri. Autolla olisi mennyt melkein tunti ambulanssiin. Päästiin nopeasti paussiin ja oltiin vähän mömmöissä siellä tietysti. Ja sehän oli tietysti kyynärvarsi, kyynärpää on tosi tohjona pois paikaltaan. Ja sitten selkärangan 3., 4. ja sitten kaverit oli karamellia ja teho-osaston jälkeen päästiin tämmöisiin private lessons roomiin, että on kivat maisemat. Hyvä.